Pääministeri Petteri Orpon hallitus lupaa purkaa kautensa aikana vähintään 300 normia, jotka haittaavat yrityksiä ja kansalaisia. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa ja kuinka alkoholipolitiikkaa aiotaan uudistaa? Asiakysymyksen vieraana kokoomuksen kansanedustaja Sinuhe Wallinheimo. Kokoomuksen kansanedustaja Sinuhe Wallinheimo, olit mukana Sipilän hallituskaudella 2015-2019 norminpurkutalkoissa, joiden tavoitteena oli keventää kansalaisten arkea vaikuttavaa byrokratiaa. Tuolla muun muassa liikeaikalaki kumottiin ja alkoholilainsäädäntöä uudistettiin. Mitkä olivat omasta mielestäsi tuolloin tärkeimmät muutokset? No kyllähän se nyt oli tietenkin tämä kauppojen aukiolon vapauttaminen, eli tämä liikeaikalain kumoaminen. Se oli suhteellisen helppo niin kuin lainsäädännöllisesti ja näkyy kaikille suomalaisille saman tien, että se oli ilman muuta se ykkös. Norminpurku, toki tietenkin alkoholilainsäädännön uudistusta tehtiin ekaa kertaa 50 vuoteen oikeastaan isompi muutos ja sillä saatiin sitten nämä vahvemmat lonkerot ja oluet sitten kauppoihin. Vaikutus oli hyvin minimaalinen ainakin kokonaiskulutuksessa ja sen takia voidaan sitä tällä kertaa nyt sitten tässä hallituskokoonpanossa taas sitten jatkaa sitä uudistusta. Sitten oli paljon tämmöisiä pieniä, muun muassa esimerkiksi osakeyhtiölain pääomavaatimuksen poistaminen. Ennen piti, jos sä lähdet Oy:tä perustaa, niin maksaa 2,5 tonnia. Ja silloin tehtiin sitten semmoinen päätös, että se on 0 euroa. Että tämmöisiä pikkusia, isompia ja pienempiä purkuja oli siellä paljonkin ja 300-400 välille päästiin. Ja näidenhän on arvioitu kuitenkin luoneen yhteensä 1000 työpaikkoja, että niiden kokonaisvaikutus näkyy myös työllisyydessä. Joo, itse asiassa tämä liikeaikalain kumoaminen yksistään jo antoi ihmiselle 1000 uusia työpaikkoja. Ja sitten esimerkiksi tämä niin kuin osakeyhtiölain muuttaminen niin muodosti taas meille aika paljon silloin uusia yrityksiä. Että kyllä tämmöisiä pieniä pullonkauloja sieltä huomattiin ja niitä poistettiin ja saatiin sekä työpaikkoja että enemmän yrittäjiä. Olet kirjoittanut, että Suomi oli alle 10 vuotta sitten maa, jossa poliitikkojen mielestä ihmisten ei tarvinnut asioida kaupassa kello 9 jälkeen ja että paluuta tähän maailmaan ei ole haikailtu. Eikö sitten kuitenkin käynyt samalla tavalla kuin alkoholilainsäädännön kanssa, että silloin kuitenkin vasemmalta laidalta oli vastustusta ja kovaakin vastustusta, mutta sitten viime hallituskaudella Rinteen-Marinin aikana niin ei sitten yllättäen tehtykään mitään näiden niin kuin muuttamiseksi tai palauttamiseksi, että sitten ilmeisesti molempien suhteen on kuitenkin asetettu tähän uuteen todellisuuteen. Joo, molempien suhteen on asiat mennyt hyvin. Kyllä jotenkin tuntuu kummalta, että tosiaan ei ole kauan siitä, että me sitten poliitikkoina säädeltiin sitä, että miten esimerkiksi kauppojen aukiolot on Suomessa sallittu. Ja tämä oikeastaan näytti sitten suomalaisille sen ja poliitikoillekin sen, että kyllä ne niin kuin yritykset ja kansalaiset on viime kädessä ne, jotka päättää sitten, että milloin kannattaa pitää näitä sitten kauppoja auki tai ei. Ja vastaava oli sitten tässä alkoholilain uudistuksessa, että paljon oli silloin polemiikkia siitä, että heinäsirkat tulee ja vedenpaisumut näin poispäin ja pinkit juomat tulee nyt sitten nuoret tytöt huumaamaan, mutta että näinhän ei käynyt. Meillä on ollut kokonaiskulutus tullut 10% alaspäin sen uudistuksen jälkeen. Aivan. Ja nyt pääministeri Petteri Orpon hallitus on ilmoittanut sitoutuvansa purkamaan tämän kauden aikana vähintään 300 yrityksiä ja kansalaisia haittaavaa normia. Voitko niistä mainita, mitä on tiedossa ja mitkä olisivat tällaisia merkittävimpiä? No se vähän nyt riippuu sitten, että miten tämä työ aloitetaan. Että siellähän paljon ministeriöissä nyt sitten katsotaan niin kuin itsenäisesti, mitä siellä voi ruveta purkaa. Olettaisin, että esimerkiksi tuo ministeri Mykkäsen tontti on semmoinen, jossa varmasti niin kuin kaavoitukseen, lupa-asioihin, näihin tullaan niin kuin vahvasti ottaa kantaa sitten. Ja toivottavasti siellä tulee tämmöisiä isompia ja pienempiä norminpurkujuttuja. Toki voi olla, että me vielä eduskunnassa sitten perustetaan tämmöinen pikku startuppi, niin kuin tehtiin 15-19 kaudella, jos eduskuntaryhmät sitten itsenäisesti myös teki tätä työtä ja veivät sitten aina kehysriihen tai budjettiriihen näitä ehdotuksia pöydälle. Että katsotaan, että voi olla, että sekin on mahdollista, että saadaan sitten käydä kansalaisilta kysyä, että mitkä heitä haittaa, normeja pieniä, isoja, ja sitten päästään purkaa sitä. Että se on hyvin mielenkiintoista työtä ja todennäköisesti sitä tullaan jatkaa. Luuletko, että on poliittista vastarintaa odotettavissa niin kuin silloin Sipilän kaudella?
No näistä laajemmista kokonaisuudesta todennäköisesti ei. Esimerkiksi lupa- ja kaava-asiat on semmoisia, joissa varmasti se poliittinen yhteisymmärrys löytyy. No sitten alkoholilain uudistus, mielenkiintoista nähdä nyt, että kuitenkin enemmistö kansanedustajistakin on ollut sitä mieltä, että viinit pitäisi tuoda nyt sitten kauppoihin ja nyt mennään sitten 8%, niin katsotaan mitä se sitten niin kuin aiheuttaa täällä sitten, mutta en usko, että tämä esimerkiksi nousu 8% aiheuttaa samanlaista polemiikkia, mitä silloin se nousu 4.7-5.5. Niin silloin jouduttiin tästä kohtuullisen pienestä noususta vääntämään jonkin verran, vaikka toki siinä oli muitakin elementtejä mukana silloin. Ja nyt kun alkoholipolitiikkaa tällä kaudella ajetaan uudistaa, niin näetkö, että onko tämä prosenttinosto se olennaisesti? Tässä on tämä, että alkoholituottajat saa myydä toimipisteeltään ja ilmeisesti verkkokauppa ajetaan sallia ja saadaanko viinit myös ruokakauppoihin? Niin, no se, todennäköisesti tämä nosto 8% ei tule olemaan sellainen niin kuin suurehko muutos ihan senkin takia, että se on nyt tämä valmistustapa neutraliteetti siellä poistetaan, eli käytännössä tarkoittaa se, että meille tulee vain ja ainoastaan niin kuin vahvempia oluita, 8% oluita tulee sitten kauppoihin, ehkä joitain 8% viinejäkin, mutta nehän on aika litkuja vielä, mutta kaikkinensa niin okei, tietenkin prosenttia nostetaan, en usko sen olevan se suurin muutos, vaan enemmänkin se on sitten tämä etämyynnin selvennys. Eli tällä hetkellähän muualta Euroopasta saa Suomeen etämyydä alkoholia, ihmiset saa verkkokaupastakin ostaa sitä, mutta taas se ei Suomen sisäisesti onnistu, plus sitten tämä Euroopastakin tänne tuominen tai siis tilaaminen on hiukan hankalaa, että me selvennetään sitä lainsäädäntöä, että se aidosti on sallittua, plus sitten me tehdään myös sellaisia ratkaisuja, että esimerkiksi jos sä nyt ostat vaikka kaupasta ruokaa, niin miksei siihen sitten saisi samalla alkoholituotteita mukaan, ja sitten vaan kysytään henkkarit ovella ja näin poispäin. Ihan sama proseduuri kuin oli asioista kaupassa, että tämmöiset tulee olemaan mahdollisesti jatkossa. Kirjoitit blogissasi aiemmin, että tälle viiniasialle ei luultavasti olisi esteitä vaalikauden lopulla, jos tämän selvityksen pohjalta todetaan, että tämä niin kun prosenttinosto ei lisää kulutusta, eli tuleeko se mahdollisesti sitten ajankohtaiseksi tämän vaalikauden loppupuolella tämä viiniasia? Niin, no tämähän nyt katsotaan sitten puoliväliriihessä sitten 2 vuoden jälkeen, että mikä tilanne on. Mä en usko, että tämä tulee missään nimessä tämä 8% nosto sitten, joka tulee vuodenvaihteen jälkeen voimaan, että sillä olisi millään lailla merkitystä kokonaiskulutuksen kanssa. Kokonaiskulutus tulee Suomessa laskea ihan senkin takia, että me taas nostetaan sitten alkoholiverotusta, joka tulee eittämättä sitten laskee sitten kulutusta Suomessa. Että henkilökohtaisesti näen, että se olisi ihan hyvätkin mahdollisuudet sitten puoliväliriihessä nostaa sinne vaikka 15, jolloin sitten viinit tulisi maitokauppoihin, mutta tämä on poliittinen kysymys ja siitä väännettiin jo kerran tuolla Säätytalolla ja varmasti sitten vääntö on melkoisen kovaa myös siellä puoliväliriihessä, mikäli sitten viinit tuotaisi maitokaan. Aivan. Hallitus vastasi tänään eduskunnassa keskusta- ja liikennytin välikysymykseen sosiaali- ja terveydenhuollosta. Ja eikös tämän välikysymyksen lähtökohta ollut siinä mielessä erikoinen, että nämä hyvinvointialueiden alijäämät on käytännössä seurausta edellisen hallituksen, Marinin hallituksen toteuttamasta uudistuksesta ja tästä rahoituslaista. Tätä on myös arvosteltu tätä keskustan väitettä tästä 1,4 miljardin euron leikkauksista, että tämähän ei varsinaisesti pidä paikkaansa. No joo, siis tämähän tulee, suurin osa tästä säästöstä tulee jo viime kaudella päätetystä rahoituskehyksistä, että siinä on se 900 miljoonaa leikkuri joka tapauksessa. Ja nyt mitä me sitten tähän niin kuin tehdään päälle, on sitten muutamia satoja miljoonien kokonaisuus, jossa tietyllä lailla myös poistetaan niitä velvoitteita hyvinvointialueilta, vaikka hoitajamitoitus, sitä lykättiin, niin senkin takia sinne kustannuksiakaan ei tule niin paljon, ja sitä kautta me voidaan vähän lisätä sitä sopeuttamistavoitetta, ja tuossa just ministeri Juuso sanoi, että tietyllä lailla se itse leikkaus suhteessa siihen edellisen kauden malliin on noin 2 promillea, että ei se nyt suuri leikkaus kuitenkaan ole. En olisi lähtenyt tekemään 2 promillen takia välikysymystä.
Aivan. Ja tässä 900 miljoonan euron kokonaisuudessa on mukana myös hoidon jatkuvuuden lisäämistä, etäpalveluita, sairauspoissaolojen vähentämistä, eli tämän tyylisen alueiden omia toimia ja siitä niihin liittyvästä säästöpotentiaalista. Joo, juuri näin, että sinne on tehty sisään jo nämä säästöt ja hyvin kuvasit niitä, mitä kaikkia erilaisia keinoja siellä on. Ja tämä on semmoinen kokonaisuus, joka tietyllä lailla on niin kuin pohjissa ja nyt tehdään sitten pikkusen lisää. Aivan. Sinuhe Wallinheimo, kiitos haastattelusta. Kiitos.